Moi, olen Erfan Zeneli, 25-vuotias ja pelaan jalkapalloa HIK:ssa. When the sun shines bright, seems like everything's right. Just forget about the facts, escape from reality. I'm an actuality, top 10 nominee. This is how it's gonna be. Everybody got the music playing loud. Tänne mä päädyin, kun isoveli tuli tänne ennen meitä. Ennen isä ja äiti, ja sit se oli täällä yksi vuoden. Sitten me tultiin tänne, kun se äiti oli vähän harmassa, että jos se oli vaan 17 vuoden isoveli, ettei sinne yksin täällä voi olla. Se tuli, koska sä halusi muuttaa ulkomaille, silloin siellä oli vähän huonosti asiat siellä Kosovassa. Meidän tulee koko ajan niin sota ja näin. Meillä on tapana, että koko perhe sit seuraa yhteen. Eli jostain tuolta Kosovassa mä tulin koneella tähän näin. Rovaniemen, siellä mä olin 5 vuotta. Sitten me laskettiin Pietarsaareen. Tohon noin, täällä oltiin kans 5 vuotta. Sitten nyt täällä Helsingissä on ollut 10 vuotta, että siinä se on ollut. Pitäisi käydä vielä jossain muualla. Ja mä muistan 93. Mä tultiin mulle sortsit, oli joulukuu, kun me tultiin lentokoneesta pois. Että oli se aikamoinen shokki. Mun piti käydä ekalla luokalla sitten heti, kun koulun loppu, niin mun piti mennä vielä tarhaan pariksi tunniksi opiskelija kieltä, vaan että ei siinä mennyt vuosi varmaan, niin mä osin siellä ihan olla. No mä oikeastaan pelaan sitä sitten, kun mä tiedän, mitä sillä tehdään, mutta niin kuin joukkueessa. Rovaniemellä mä aina pelasin Ropsi, Nuorsi ja Santa Claus ja nois, mutta aina kun sit piti maksaa se lisenssi, mä vaihdoin jengi. Pietarsaarosta mä olin ehkä vähän villimpi menossa. Kaikin puolen niin kuin aloitin jalkapalloa tietenkin, mutta sit mun seura ehkä ei ollut, vaikka mulla on vieläkin tosi paljon kavereita sieltä. Mutta ehkä se ei ollut niinku jalkapallolijana. Tai siis kun mä olin jalkapallo, niin mulle ei ehkä sovinut sellaista kaveria olla, mitä me tehtiin siellä. Et se oli vähän ville, että silloin mä sain niinku vähän kuulla vanhemmilta just, että joko sä niinku rupeat keskittyä jalkapalloa tai sit meet omalla tiellä, että me ei olla sit sun tiellä ollut. Kaikki tollasia, mitä ei pitäisi tehdä, niin mä tehtiin. Just tuolla pieni paikka, sulla ei ole mitään pakko jotain keksi. Sitten mentiin tekemään kaikille, mitä ei ikinä. Nyt kun mä mietin, niin se on aika naurattavia juttuja. No esimerkiksi kun piti mennä aamulla kouluun, niin sovittiin edellisiltana, että ei mennä kouluun, vaan mennä niin kuin kaupungille ja mennä pelaa jotain bingoa tai tollasia. Tiedätkö, tollasia juttuja. Oot nuori ja katsot mitä muut tekee, että säkin teet sit se oman. Että ei kannattaisi, niin kannattaisi vaan kuunnella itse. Näin, kyllä mä täällä niin rautin, mut kun mä tulin tänne, niin mä pelasin A-junnuis. Meni vuosi, sit mä, mut nostit tuohon liigaan mukaan. Sit mä rupesin miettiä isoveli puhua, että nyt sä et niin voi käyttäytyä niin, että sä edustat nyt niin edustusjoukkuet, että joku voi tuntea sua näin. Tiedät, sit mä oon ihan eri ihminen nyt. Mä en tiedä, mitä mä tekin. Mä, just mitä mä sanoin pienestä asti, mä oon ajatellut vaan, niin kuin, että mä pelaan jalkapalloa. Ei mulla ole käynyt mitään muuta mielessä. Tai koulussakin opettajat sanoo, että Erfan, koetan nyt opiskella ja näin. Kyllä tietenkin opiskelukin on tärkeä kaikki, mutta kyllä mä sanon niillekin, että ei, musta voi jalkapalloilijoita. Sitten mä aina sanon, että et saa aina pelaa jalkapalloa ja tälleen, että kannattaisi niinku opiskella. Tyypillinen päivä on, että herään, syön aamiainen, tuun treeneen, treenaan. Sitten joko syön täällä kentällä tai suuri osa ajasta mun äiti tekee mulle ruokaa, mä tykkään vaan mun äitien ruoista eniten. Sitten mä oon kotona, siinä on kosovaista teetä. Lepään selkeä. Sitten mä otan tietokoneen pari tuntia. Katson kaikki X-Factorit ja tommoset. Kyllä mä ajattelin joka päivä jalkapalloa, vaan ei mulla ole tänään baari tai jotain jollakin. Ei mulla ole sellaista. Sitten kun mä itse pääsen, sit mä otan irti kaikki, ettei jää sit kiinni. Mikä on sun suurin unelmas niin jalkapallon suuri unelma, ihan suurin unelma olisi niin pelata Barcelonassa, mutta se on nyt vähän
kaukana vielä, mutta olisi niin kuin suurin olisi pelata jossain Espanjan liigassa, La Ligassa. Se olisi, mä oon pienestä asti halunnut siellä pelata. Siellä on niin taitava jalkapallo. Entä mikä on sun suurin unelmas, joka ei niin kuin liity jalkapalloon? Suurin unelma. No siis suurin unelma on tietenkin mulla, että olisi vaan terve. Kerkitsä messiä.